Pyydetty olkoon sinun nimesi. Tapahtukoon sinun tahtosi, niin maan päällä kuin taivaassa. Poti pot. Onko kanaset siellä? Oi, kanaset. Mene sade pois. Tämäkö se on? Se Kirstin kammari. Olen tullut torpalle. Ameriikasta asti. Ai. Tässä olisi tervetulosmallia. Kippistä. Pohjanmaan kautta. Kirstin kievarin kautta. Ei kun. Pyykkipäivä. Onkohan sillä pehtorilla niitä alushousuja täällä pestäväksi? Sulla taitaa olla tuolla naima-aitassa ainakin yksi alushame. Vaijapa lähteä sen hakemaan. Täällä on taas niin syntistä elämää vietetty. Aina näitä vesiä saa yksin kantaa. Pehtorista kalli hinta. Näitä hienoja hepeneitä täällä on pietty, mutta
Onko ottavat rinnat? I wanna be loved by just you. Nobody knows but you. I wanna be kissed by you alone. Boop-boop-be-doo. I wanna be... Tulkaa tänne kanaset. Ansaittu lepo.